Ei kuulkaas, ihan jokainen päivä me ihan niin kuin pitäis mennä. Eli tänään olin tuossa hallilla ja sain vähän ikävän viestin tuolta. Ja oli yksi tuttu ajanut aika kovaa pusikkoon autollaan. Mutta onneksi ei ollut kuskille käynyt mitään, selvisi ilman vammoja. Ja se on aika ihme. Eli oli ajanut johonkin pienen hökkelin kylkeen niin kuin noja ylitteen. Ja siis se oli semmoinen vanha maitolaituri tai joku muu. Ja siinä oli tosiaan semmoinen aika paksu betonilaatta pohjilla. Ja siihen se on täräyttänyt ja auto katolle. Ja pelastuslaitos tuli kääntää katon tai auton toisen päin. Ja onkohan toi väliä toi alapallonivel tuolla? Ei näytä yhtään väliltä. Renkaatkin ihan hyvät vielä. Mut joo, siis kyllä niinku aika muusiksi tää nyt on mennyt. Ikkunassa on jotain, joku tsydeemi, mikä tässä nyt on mennyt. Mutta kuskille nyt ei ilmeisesti sit käynyt mitään sen pahempaa. Eli se on niinku hyvä juttu, että ei oo sillain mitään hätää, autoja saa uusia aina. Mutta toki harmi juttu oli, että tää ei täällä monta viikkoa ollut. Ja ei oo mitään tietoa, minkä takia nyt tämmönen juttu on ylipäätään käynyt, mutta se on välillä sellaista. Täällä on hyttysiäkin ihan hyvin, kun on vähän kostea keli. No, joka tapauksessa antaa sen pelli olla nyt kiinni, mutta siis syyläri siellä on ainakin solmussa ja toinen valo lähtenyt kävelemään ja näin. Katolleen se on päätynyt, mutta toi lasi ja toi kodin rakenne on tehnyt kyllä tehtävänsä, että onko tää ollut 2005 vuosimallin auto, mutta ei sen pahempaa käynyt kuitenkaan. Eli parasta se näissä on ja kaikkein pysäyttävintä se näissä jutuissa on aina nimenomaan tää, että kun aina miettii, että liikenteessä niitä vaaranpaikkoja todellisuudessa on ja autoilu on oikeasti loppujen lopuksi yllättävä vaarallistakin touhua. En tiedä, mikä oli tarinaopetus tällä kertaa. Vauhti on malttia, kannattaa sitä turvavyötä käyttää, mutta semmonen juttu, mikä tässä oli, että airbagi ei ollut lauennut. Eli tiedä sitten, että onko senkaan yritetty kikkailla joskus, että kun ei ole airbagi tohon toiminut, niin. Mutta ihme juttu, se on näissä käytetyissä autoissa aina, ettei tiedä ikinä, että onko se otettu sieltä kenties poistaa jotain muuta. Mutta hiljaiseksi vetää, tai sanottomaksi, ei tässä oikein muuta pysty. Ajakaa kaikki turvallisesti ja varovaisesti.